Niin, nyt ollaan täällä kaatopaikalla. Hieno kesäilta. Aurinko paistaa mukavasti. Mukavasti paistaa kello. Kello on 22.52. Auringon lasku pitäisi tapahtua 23.08/9, vähän vaihtelevaa. Eri paikoissa sanotaan eri lailla. Tänne nyt tuli kumminkin kuvaamaan. En tiedä minne seuraavan kerran menen, mutta tänne nyt tällä kertaa. Hyttysiäkin täällä aika paljon lentelee. Naama ihan täynnä. Kun karkotettaisiin vähän kotiin. Huonompi homma se. Pilvisyyskään ei ole mikään kovimmoinen. Vähän pilviä vaan. Muutamia. Tuolla vähän isompaa tai pisempää pilviriuttaa, mutta ei täällä paljon muuta olla oikein pilviä. Mutta mä täällä jatkan nyt kuvauksia, niin joo, nähdään.